niin näkyy sinnekin verkkoon. Eli on Väätäisen Janne sieltä rakennustekniikan koulutuksesta Karelialta, niin opona siellä ja opettajana kanssa. Kerro vähän tuosta meidän koulutuksesta ja minkälaista se opiskelu siellä on ja sitten näistä väyläopinnoista kanssa samalla. Kohta sitten lisää. Joo, ja mä oon siis Paldani Ene, opinto-ohjaaja, Sinin kollega. Ja on sen takia tässä, että mä teen tämmöistä väyläopintokoordinointihommaa, eli mitä kaikkia väyläopintoja onkaan tarjolla meillä Riverian opiskelijoille, niin on jollain tavalla ollut niissä matkassa, ja kovasti tietysti erityisesti tehdään tuon Karelian kanssa yhteistyötä, kun samalla paikkakunnalla toimitaan. Ja tosiaan meillä oli ajatuksena, että me kerrotaan teille nyt tarkemmin siitä, että jos teitä kiinnostaisi esimerkiksi jossain kohtaa edetä opinnoissa rakennustekniikan insinööriksi, että minkälainen väylämahdollisuus siihen olisi tuon Karelia AMKin kanssa. Varmaan Sini Opo ja muut opot myöskin niin kuin on jossain kohtaa maininnut ehkä muistakin vaihtoehdoista, että väylämahdollisuuksia on paljon, mutta nyt ei mennä niihin sen tarkemmin. Mutta tästä rakennustekniikan insinöörikoulutuksesta sen verran, että me ollaan siis tosi pitkään tehty Karelian kanssa tätä yhteistyötä. Ja mitenköhän monta insinööriä lie valmistunut jo sieltä, jotka on meidän väylän kautta edennyt tai ainakin on käynyt kokeilemassa, että minkälaista se koulutus on. Aika monien vuoden aikana. Ja hommahan menee silleesti aina, että niin tässä väylässä on se idea sellainen, että jos siihen haluaa lähteä, niin sitten pitäisi siellä opintojen loppuvaiheessa varata aikaa ihan kunnolla sitten niihin väyläopintoihin. Eli käytännössä ollaan yritetty sitä järjestää silleen, että opintojen lopussa olette sitten ihan konkreettisesti siellä Karelian opinnoissa mukana ja sillä työllä sitten saapi eteenpäin sekä niitä Karelia-opintoja että meille tutkinnon valmiiksi. Eli me ollaan aina sanottu, että vähintään 2 kärpästä yhdellä iskulla, eli tosiaan samalla työllä menee eteenpäin meidän AMIS-opinnot ja kertyy korkeakouluopinnot, mutta sitten parhaimmillaan vielä voi varmistaa se jatko-opiskelupaikan. Se olisi vähän niin kuin 3. kärpänen sillä samalla iskulla. Nämä nyt on Jannen koneella, mutta ehkä mä nyt siitä huolimatta täältä yhden välilehen vielä avaan. Eli voi osaa edes kirjoittaa toisen koneella. Eli täällä eRiverian sivuillahan teillä on niin kuin nähtävillä ne kaikki väyläopintovaihtoehdot. Ja täällä on tämmöinen kuvaajainen, eli tämän voisin vielä sen verran näyttää, että miten se on mahdollista, että sillä samalla työllä ne 2 asiaa menee eteenpäin, niin tuosta kuvasta sen vähän niin kuin voi niin kuin nähdä. Eli kaikissa perustutkinnoissa on tämmöisiä valinnaisia tutkinnon osia, kuin korkeakouluopinnot tai sitten tämä yhteisten tutkinnon osien osa-alueita, hirveän pitkä, saatte lukea tuosta. Silloin lopussa tuo jatko-opintovalmiuksia tukevia opintoja. Eli me pystytään tuommoisiin tutkinnon osiin käytännössä sijoittaa teidän korkeakouluopintoja, jos te lähdette niitä tekemään. Jos katsotte, siellä on niitä osaamispistemääriä siellä näiden palikoiden lopussa, niin huomaatte, että korkeakouluopintoihin menisi niin kuin jopa 15 ja tuohon toiseen menisi jopa 25 niin kuin pistettä. Ja kun mehän lasketaan tosiaan osaamispisteitä, mutta tuolla Kareliassa puhutaan opintopisteistä, mutta me ollaan käytännössä silleen tehty, että nämä on niin kuin 1 yhteen. Että jos te teette vaikka 30 opintopistettä Kareliassa, niin saman verran voi omiin opintoihin saada niitä osaamispisteitä. Mutta tämä onnistuu kaikkein parhaiten, jos te tiedätte että teitä kiinnostaa tämä väylä niin kuin mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, koska tietysti se liittyy siihen teidän koko hoksiin ja opintojen suunnitteluun, että minkä verran sinne käytännössä niitä opintoja mahtuu. Että se vaikuttaa, että mitä muita valinnaisia teillä siellä ammatillisessa on. Eli kun tutkinnossa on kuitenkin ne tietyt rajat ja tietyn kokoisia ne ammatilliset valinnaiset siellä. Et jos teitä tämä homma kiinnostaa, niin kannattaa heti hihkua omavalmentajalle ja omalle opolle, että miten tämä olisi mahdollista ja miten kannattaisi niitä opintoja ylipäätään niin kuin suunnitella.
Mutta tästä siinä on niin kuin kokonaisuudessa kyse. Ehkä tämmöisellä pienellä aloituksella tässä. Ja sitten tosiaan nyt niin kuin mennään syvemmälle siihen rakennustekniikan insinööriväylään. Sieltä vielä niin kuin näytän tämmöiset asiat. Eli tämmöinen kuin väyläopinnot.fi-sivu, tuolta pääsette tuolta e-Riverian sivujen kautta kyllä tähän, jos haluatte katsoa sitä koko tarjontaa. Niin täällä niin kuin näkyy, että ilmoittautuminen ensi syksynä alkaviin väyläopintoihin. Silloin alkaa seuraavan kerran väyläopinnot, niin on toukokuussa. Ja siellä olisi 5 paikkaa varattuna väyläläisille, niin kuin näette. Ja sitten mitä täältä haluan niin kuin vielä sanoa, on se, että täällä näkyy siis niin kuin tekniikan väylät kaikki. Niin. Täällä näette, että nyt meillä on tämä info, ihan tuolla nettisivuillakin näkyvillä. Meillä on tämä info ja sitten täällä on myöskin mainittuna tällainen, että meillä on tämmöinen tutustumistilaisuus myöskin tulossa. Eli ideana se, että jos tämä nyt alkaisi vähän niin kuin kiinnostelemaan, haluaisitte sitä vakavasti pohtia, että tämmöinen voisi olla itselle kiinnostava vaihtoehto, niin kannattaa osallistua tuohon tutustumistilaisuuteen. Janne varmaan kertoo, mitä siellä tuleman pitää tarkemmin, mutta siellä sitten voi sitten kysellä vähän lisää, saada lisää infoa ja sen jälkeen vielä ennättää sitten lopullisesti sanoa, että lähdenkö vai enkö lähde. Olisiko tämä oma juttu? Olisiko semmoisella aloituksella? Hyvin voisi lähteä. Jannepa jatkaa. No niin. Onko teillä minkälaista käsitystä, mitä se insinööriopiskelu vaatii tai minkälaista se on? Oletteko koskaan ajatellutkaan, että voisitte lähteä opiskelemaan vielä lisää tämän tutkinnon jälkeen? Ei minkäännäköistä kiinnostusta tai hajua, mutta se saattaa jossain vaiheessa se kiinnostus herätä. Se herää joko nyt näiden opintojen aikana tai sitten myöhemmin. Ja onneksi näitä väyliä on erilaisia, mitä kautta meille pääsee opiskelemaan. Että tämä tekniikan väylä on tietysti semmoinen hyvä, että jos on niin kuin jo semmoinen selkeä kuva siitä, että haluaa vielä opiskella insinööriksi nykyisen tutkinnon jälkeen, niin tässä tosiaan saa niitä kärpäsiä lätkiä ihan kunnolla ja sitten vielä ehkä 4. laittaisin sen, että siinä monesti säästää se 1 vuoden vielä opiskeluissa, kun saa niin kuin, 2 tutkintoon niitä opintoja kasattua. Se tietysti varmaan mietityttää, että minkälaista se opiskelu sitten on, miten se eroaa näistä nykyisistä opinnoista, niin kyllähän siinä jonkunmoinen ero sitten on tietysti siihen, että vaikka ammattikorkeakoulua sanotaan, että se on semmoinen yhdistää teoriaa ja käytäntöä sopivassa suhteessa, mutta kuitenkin se teoriaosuus niin kuin insinööriopinnoissakin on vähän isompi kuin mitä näissä ammatillisissa opinnoissa on, että kannattaa tietysti varautua siihen, että siellä sitten vähän enemmän joutuu ehkä tunnilla istumaan ja sitten niitä teorioita opiskelemaan, että siinä varmasti semmoinen keskeinen ero, mutta on meillä sitten sitä käytäntöäkin siellä opinnoissa, että ne on sitten niin kuin insinöörin käytäntöjä, että me ei sitten niin kuin rakennella taloja siellä, vaan me suunnitellaan niitä taloja. Tai sitten kun meiltä valmistuu, niin sitten voi päätyä niin kuin rakentamaan niitä taloja ja johtamaan niitä rakennushankkeita. Että yleensä meidät tullaan niin kuin ammatilliselta puolelta niin monesti sen jälkeen, kun on oltu se 5-10 vuoteen työelämässä ja huomattu, että ei ole hirveän mukava tuolla räntäsateessa vääntää rautaa tai tehdä jotakin muita rakennushommia siellä, että sitten niin kuin halutaan vähän mukavempiin töihin, valkoinen kypärä päähän ja se näyttää niin mukavalta, kun ne siellä lämpimässä kopissa istuu ja näyttää, että kahvia vaan juo ja näin edespäin, mutta ei se nyt tietysti ihan sitä ole, mutta että se työjohtaminen sitten on vähän erilaista kuin se itse sen rakennuksen rakentaminen ja niiden rakennustöiden tekeminen. Että siinä varmaan se keskeinen ero niin kuin näiden opintojen välillä on. Ja tosiaan tuossa tutustumistilaisuudessa sitten käydään katsomassa vähän noita meidän talon paikkoja, tutustutaan noihin labratiloihin. En tiedä, onko teistä joku käynyt koskaan tuolla meidän labratiloissa tai meidän koululla. Että tiedätkö, missä Wärtsilä kampus on?
Tästä on semmoinen vajaa kilometri varmaan Linnuntietä tuohon se uuden liikenneympyrän kupeessa melkein ollaan siinä Sairaavalle mennessä vähän. Joo, jatketaan vähän eteenpäin suoraan tuosta sillalta ja vasemmalle jää se meidän kampus, niin siellä me ollaan ja meillä on siellä tietysti muitakin koulutuksia, on tekniikan koulutuksia, liiketalouden koulutusta, metsätaloutta ja muuta kaikkea koulutusta, että ei pelkästään niin kuin tekniikkaa ei siellä opiskella, mutta hyvin vahva on se tekniikan puoli siellä ja sen takia yleensä kierretään niitä labroja ja luokkatiloja, koska se meidän opetus siellä tapahtuu ja sitä se paljon on. Ja sitten tietysti kiinnostuneet, jotka tuonne tulee, niin sitten haluaa kysellä tarkennuksia niin kuin niistä opinnoista ja kerrotaan tietysti siitä opintojen sisällöstä ja tämmöisistä opiskelutavoista ja ihan käytännön asioista, esimerkiksi siitä, miten ruokailut ja tämmöiset niin kuin hoituu sitten siellä opintojen aikana, kun työ kuitenkin olette Riveria opiskelijoita sitten, niin päällä opiskelijana, niin teillä on tietyt etuudet sitten niin kuin täältä koulusta, vaikka sen ruokailun suhteen, mutta niitä sitten kerrotaan tarkemmin siinä vaiheessa, kun olette kiinnostuneet niistä väyläopinnoista. Sä puhuit noista lapporoista, niin se tarkoittaa varmaan käytännössä lähimpänä tämmöistä työsalia, mitä meillä on. No joo, aika lailla. Me käytetään semmoista, meillä on hyvin erilaisia niin kuin saleja siellä on niin kuin talotekniikan labraa ja konetekniikan labraa ja puutekniikallakin on betoni- ja puulabraa ja sitten meillä on vielä akustiikkalaboratorio tuolla Kaislakadulla, se on meidän uusin. Siellä pääsee esimerkiksi niin kaikennäköisiä äänimittauksia tekemään, vaikka tutkimaan ikkunoiden äänen eristävyyttä tai seinien äänen eristävyyttä. Jos olette ollut rakentamassa ja olette huomannut piirustuksista, että joku seinä on merkitty desibeliseinäksi, tarkoittaa sitä, että se insinööri on joutunut suunnittelemaan sen silleen, että se leikkaa vaikka liikenteen melusta jonkun 35 desibeliä poikkeen, tai se melu saa olla joku tietty täällä. Niin me voidaan tehdä niitä testejä siellä niin kuin niille ikkunoille ja osoittaa, että ne leikkaa oikeasti sitä melua sitten siitä. Sen verran, kun se suunnittelija haluaa tai se ikkunan valmistaja on niin kuin ajatellut, että insinööri tavallaan toimii semmoisena varmistajana sitten noissa hankkeissa kanssa, että se tekee erilaisia mittauksia ja selvityksiä. Että onko se rakennus semmoinen, niin kuin se on suunniteltu. Ei tarvitse olla ihan niin kuin kenenkään mielipiteen varassa sen suhteen. Eli aika paljon, varsinkin sitten 3. ja 4. vuonna, niin tehdään niissä labroissa hommia. Että ihan sovelletaan niin kuin käytäntöön. Ja harjoittelussa tai opinnäytetyö on 15 opintopistettä, niin se sitten monesti tehdään niissä labra-olosuhteissa. Käydään mittaamassa joskus työmailla, joskus sitten siellä labroissa tehdään niitä mittauksia. Betonin puristusveto, lujuuksia esimerkiksi tehdään niin semmoisia, mitä yleensä kun valetaan betonia tuolla työmaalla, niin niistä tehdään semmoinen puristuslujuuskappale, jolla sitten testataan, että onko se valu onnistunut, onko saavutettu riittävä lujuus siinä betonissa. Niin meillä opetellaan muun muassa niitä tekemään sitten siellä labroissa. Tavallaan ne asiat, mitä työ teette siellä työmaalla ja lähetätte sieltä erilaisia mittauskappaleita, niin myös sitten niin kuin, niitä voidaan testata ja meidän insinöörit tietää, mitä niille pitää tehdä niille testikappaleille. Mutta ehkä se riittää siitä labra-asioista, mutta jos se vähän niin kuin kuvaisi sitä käytäntöä, mitä se insinöörin työ on, niin ihan hyvä. Totta kai aika iso osa sitä työtä on myös sitten ihan se suunnitelmien laatiminen kädillä tai jollain mallinnusohjelmalla piirtämistä tai sitten niin kuin työmaan aikataulun tai kustannusten suunnittelua tai ylipäätänsä tuotannon niin kuin suunnittelua. Valitaan vaikka, että tehdäänkö paikalla valurakenteita vai ostetaanko elementit vai millä ne nostetaan ne elementit paikalle, että onko autonosturi vai torninosturi, että se on niin kuin sitä työmaapuolen asiaa sitten, että millä niin kuin suunnitellaan se työmaa toimivaksi ja sitten tietysti niiden ihmisten johtaminen siellä työmaalla, että jokainen joka työskentelee sillä yhteisellä työmaalla, niin sitten osaa niin kuin toimia oikein ja se työmaa edistyy niin kuin aikataulujen ja suunnitelmien mukaisesti. Niin se on sitten sitä työmaamestarin käytännön arkea. Noita nyt en ole aikaisemmin niin kuin puhellut, mutta ajattelin, että nyt saattaisi ehkä motivoida paremmin, kun vähän tietä sitä, että mikä se työkuva sitten on. Mutta rakennusinsinööri voi toimia kyllä monissa muissakin tehtävissä, että ei sen tarvitse olla suunnittelijana tai siellä työmaalla, että se voi myös olla niin kuin vaikka johtamassa rakennushankkeita tai jossain rahoituslaitoksessa tai sitten tekemässä niitä elementtejä, johtamassa sitä tehtaan tuotantoa tai vaikka suunnittelemassa vaan niin kuin niitä valuja
siellä mitä jossain Lakan tehtaallakin esimerkiksi tehdään, niin siellä on aika paljon meiltä valmistuneita insinööriä töissä. Et monenlaista hommaa kyllä pystyy se insinööri sitten tekemään, mutta en tiedä, onko teillä kommentteja niistä asioista. Sisustajia paikalla, niin puhuit tuosta noista CAD-ohjelmista, niin minkälaisia suunnitteluohjelmia siellä niin opinnossa on sitten käytössä? No, rakennuspuolella on käytännössä AutoCAD ja Revit, mitä käytetään. Niin kuin, se AutoCAD on tämmöinen perinteinen CAD-ohjelma, millä tehdään niin kuin tasopiirustuksia, mutta sitten Revitillä tehdään niitä kolmiulotteisia tietomalleja, rakennetaan niistä taloista, että ne on niin kuin meillä käytössä. Ja on meillä tietysti talotekniikan puolella on sitten CADsia, ja siellä on CADsia sitten, ja jonkun verran käytetään Vertexiä, mikä ilmeisesti on sisustuspuolella jossain ainakin ollut käytössä. Muistelen, että aikaisemmin ainakin siinä oli joku sisustus. En tiedä, onko teillä. Onko tutun kuuluinen ohjelma? Niin tarkkaan tiedä. Joo. Mutta se on meillä niin kuin pienessä käytössä, ja sitten Tekla on tämmöinen niin kuin järeempi niin kuin rakennesuunnitteluohjelma, mutta meillä ei oikein semmoisia sisustusohjelmia ole, että meillä kun insinööri ei yleensä on, tai insinööri eroaa arkkitehdistä oikeastaan siinä, että arkkitehtihan suunnittelee sen talon, miltä se näyttää, ja mitä materiaalia siinä käytetään, minkälaisia tiloja, toimintoja sinne rakennukseen niin kuin suunnitellaan, ja sisustusarkki tietysti sitten arkkitehti miettii sen, että miltä se niin kuin näyttää se tila, että valitsee kalusteet ja pintamateriaalit ja tämmöiset asiat. Niin rakennusinsinööri taas on se, joka niin kuin rakentaa ne raamit siihen ympärille, että se talo pysyy pystyssä, se saadaan aikataulussa kustannustehokkaasti rakennettua, ja sitten se kestää tuulen ja tuiskun ja oman painon ja kaikki tämmöiset asiat. Eli se mitoittaa niin kuin nämä kantavat seinät ja vaikka nuo yläpohjat ja välipohjat ja sillä lailla, että ne toimii, ne eristää lämpöä, ne kantaa, ne eristää ääntä ja ne ei värähtele liikaa ja muuta tämmöistä. Niin kuin vaikka nämä ulkoseinät suunnitellaan silleen, että ne tietysti eristää lämpöä, mutta myös sitten ääntä ja tämmöisiä asioita. Eli silleen puhutaan vähän eri asioista, että se sitten se sisustusarkkitehti, niin se ottaa sen insinöörin tekemän mallin tai arkkitehdin tekemän mallin. Yleensähän se silleen menee, että arkkitehti piirtää eka sen talon, sitten rakennusinsinööri suunnittelee siihen ne rakenteet, ja sitten se sisustussuunnittelija suunnittelee sen, niin kuin sen sisäpuolen siihen niihin eri tiloihin ja näin edespäin. Totta kai yhteistyössä mietitään vaikka ovien ja ikkunoiden paikkoja ja tämmöisiä niin kuin huonekorkeuksia, kalusteita ja näin edespäin. Entäs sitten tuo rakennusmestarikoulutus, kun sitäkin koulutetaan sitten amteessa, niin mitäs eroa sillä on vaikka rakennusmestari ja rakennustekniikan insinöörikoulutuksen välillä, ja jos on niin kuin arkkitehti ja no, insinööri, joo, meiltä ei valmistu noita mestareita. Savoniassa on lähin paikka, missä voi niin kuin, mestariksi valmistua. Ja mestarikoulutus aloitettiin silloin 15 vuotta sen takia uudelleen, kun insinöörit ei tahtonut pysyä siellä työmaalla. Nekin kyllästyi siihen työmaa-hommaan ja ne halusi niin kuin nousta siellä urallaan parempiin asemiin, ja sinne tarvittiin niitä työjohtajia sinne työmaalle. Niin mestarit on, ehkä heidän niin kuin pääasiallinen työ on joko vastaava mestari, vastaava työjohtaja siellä työmaalla, tai sitten joku nuorempi tai vanhempi mestari, että yleensä saa vaikka niin kuin perustukset johdettavaksi tai sitten jonkun ilmastointikanavien asennuksen tai sähkökanavien asennuksen, tai aika usein niin kuin nämä alaslaskut, mitä tehdään niin kuin tuon tekniikan suojaksi, niin ne saattaa olla jollakin niin kuin mestarilla vastuulla. Se voi olla myös insinööri sitten, että kaikille insinöörille ei löydy niitä vastaavan mestarin töitä eikä sitten niin kuin niitä ylemmän tason töitä, ja sitten toisaalta niin mestareille saattaa joskus löytyä ylemmän tason töitä, että se on vähän niin kuin veteen piirretty viiva, että mikä se taso on, mutta mestarit on yleensä enemmän niin kuin työmaajohdossa, ja insinöörit on sitten enemmän niin kuin rakennushankkeiden johdossa, että niillä on vähän isommat saappaat vaan sitten, jos jonkunnäköinen karkea niin kuin jako halutaan siihen laittaa. Mutta kun insinööri tosiaan voi olla suunnittelijana tai työjohtajana tai muuten, niin mestari ei yleensä pysty olemaan sitten
Sillä kun rakennusala on semmoinen, että vaikka se työjohto tai suunnittelu, niin se vaatii tiettyjä opintoja ja tietyn työkokemuksen. Eli puhutaan pätevyyksistä. Ei voi olla vastaavana työjohtajana, vastaavana mestarina, jos ei ole riittävät opinnot, oikea tutkinto ja sitten riittävä työkokemus. Tavan työjohtajana voi olla periaatteessa kuka vaan, mutta niin kuin vastaavana työjohtajana, joka vastaa vaikka työturvallisuudesta niin kuin siellä työmaalla, niin siinä pitää olla se koulutus. Niin sen takia se koulutus on tärkeä. Ja pätevyyksiä on myös sitten niin kuin suunnittelupuolella, että jos haluaa suunnitella puurakennuksia, niin pitää olla tietyt pätevyydet, ja jos haluaa suunnitella niin kuin teräsrakennuksia, niin pitää olla teräsrakennuspätevyydet. Tietty määrä teräksen opintoja ja tietty työkokemus ja se tutkinto. Mutta ne mestarit, ne ei niissä opinnoissa saa niitä opintoja niin kuin kovinkaan korkeisiin pätevyyksiin, ja toisaalta niin ei esimerkiksi saa suunnitella omakotitaloja esimerkiksi. Että heidän tehtävä on niin kuin lähinnä se työjohtaminen. Kun insinöörit taas sitten saa suunnitella noita omakotitaloja, rivitaloja ja korkeintaan, oliko se 2 vai 3 kerroksisia taloja, ja sitten arkkitehit saa suunnitella noita kerrostaloja esimerkiksi, yli 3 kerroksisia kerrostaloja. Insinöörit ei taas saa suunnitella niitä, niin kuin arkkitehtikuvia, mutta ne saa rakenteet suunnitella. Se on aika monimutkainen systeemi se pätevyyssysteemi täällä, ja meidänkin opetussuunnitelma niin kuin rakentuu sen pätevyyssysteemin varaan. Viime vuonna viimeksi niin kuin muutettiin näitä pätevyysvaatimuksia, myöskin on jouduttu miettimään, että vastaako ne meidän opinnot nyt niitä vaadittavia pätevyyksiä. Mitäpä joku ihan konkreettinen esimerkki, missä teidän rakennustekniikan insinöörejä työskentelevä esimerkiksi Joensuussa? No varmaan täälläkin on opettajina. No muualla. No rakennusvalvonnassa esimerkiksi on meiltä aikoinaan valmistunut insinööri nyt niin kuin rakennustarkastajana. Siellä toimii, ja sitten oikeastaan aika lailla kaupungin kaikki niin kuin tämmöiset, mitkä liittyy kiinteistöihin, niin kuin näiden rakennusten ylläpitoon, huoltoon, korjauksiin, tämmöisiin, niin siellä on niin kuin meiltä valmistuneita insinööriä. Sitten jos joskus olette törmännyt tämmöiseen kuntotarkastusasioihin, useampia firmoja Joensuussakin on, jotka tekee niin kuin kiinteistöjen kuntotarkastuksia tai katselmuksia. Ainakin silloin, kun myydään tai ostetaan niin kuin asuntoja, niin silloin yleensä pankki tai se ostaja tai myyjä vaatii se, että pitää tehdä kuntokatselmus. Niin aika usein meiltä valmistunut insinööri käy sen tekemässä. Tai jos haluatte lähteä suunnittelemaan itselle omaa kotitaloa, niin aika todennäköistä on, että törmäätte meiltä valmistuneeseen tai jostain muualta valmistuneeseen insinööriin. He aika tyypillisesti tekee niitä suunnitelmia. Et se insinööri on löytyy yllättävistä paikoista monesti. Siinä nyt ainakin niin kuin esimerkkejä, mutta vaikka niin kuin opettajana, niin täällä ammatillisella toisella asteella saa insinööri toimia, kunhan on pedagogiset opinnot suorittanut, niin saa sen pätevyyden siihen toimimiseen. Eli se vielä siitä, että aika paljon niin kuin erilaisia opintoja. En tiedä, kannattaako minun näistä enää sen enempää jaaritella, mutta täällä on nyt... Ainakin se väyläopintojen sisältö. Joo, mutta mä voin vilauttaa tässä vaan minkälaisia opintoja ne meillä on. Tämä ilmeisesti viepi kuitenkin tuonne meidän opetussuunnitelmaa itsessään. Meillä on siis 2 suuntautumista, joista teidän ei tarvitse vielä välittää. Se suuntautuminen valitaan vasta sitten toisen vuoden keväällä. On se tuotantopainotteinen ja suunnittelupainotteinen. Et jos kiinnostaa se työjohtohomma sillä työmaalla tai niiden rakennushankkeiden parissa, niin kuin vaikka rahoituksen ja muun suhteen, niin silloin ehkä se tuotanto on se hyvä. Mutta jos tykkäätte suunnitella niitä rakennuksia, piirtää niitä, niin sitten se suunnittelu ehkä on mieleisempi. Mutta tästä nyt näytän, että eli 4-vuotinen tutkintohan se on, 240 opintopistettä, se mestaritutkintohan oli 210, eli se on 3,5-vuotinen tutkinto, kun tämä insinööritutkinto on 4-vuotinen tutkinto. Ja meillä nämä opinnot menee aika lailla niin kuin suunnitellusti silleen, että ei ole niin kuin yliopistolla, missä itse joutuu
tarkkaan miettimään, että missä järjestyksessä ne opinnot opiskelee. Tosin minun opiskeluajoista on jo aika pitkä aika, niin voi olla, että sielläkin on menty vähän enemmän lukujärjestyssuuntaan, mutta meillä niin kuin etenee tälleen, niin kuin aloitellaan perusaineista ja sitten mennään pikkuhiljaa niihin vaativampiin juttuihin. Eka vuoden opintoja meillä on 60, itse asiassa 59 opintopistettä on tarkasti. Eli työhän voitte opiskella joko sen käytännössä lyhyen väylän tai pitkän väylän, mutta taitaa nykyään kaikki tulla melkein sillä lyhyen väylän opinnoilla kuitenkin lopulta meille sisään. Lyhyt väylä tarkoittaa 30 pistettä opintoja plus sitten tutkinto täältä Riveriasta. Ja keskiarvo pitää olla meidän opinnoissa vähintään se 2, että pääsee meille sitten niin kuin opiskelijaksi. Yleensä riittää puolen vuoden opinnot, mutta nytkin taitaa mennä kevääseen asti sitten meidän väyläopiskelijalla erinäistä syistä johtuen. Niin katsotaan sitten millä väylällä myöhänet otetaan, mutta eiköhän myöhänet oteta sitten joka tapauksessa sisään kohdassa. 30 pistettä ja arvosana 2 niin täyttyy. Siellä on Janne, yksi kollega Kareliasta aina sanoo, että insinöörit opiskelee ensimmäisen vuoden aikana puhumaan insinööriä. Kerrohan vähän siitä. No joo, konetekniikka on semmoinen, että ne on vielä tämmöinen jumittanut tuonne vanhoihin aikoihin. Me on koitettu päästä niistä vanhoista ajoista eroon, mutta ei me ole päästy kuitenkaan. Että vähän sama asia meillä, että insinöörin perustaitoja on laskeminen, sitten vielä se laskeminen, sitten kielet, suomen kieli, enkku ja myös se ruotsi. Niillä pääsee jo pitkälle. Oikeastaan siinä se insinöörien ydin oikeastaan onkin. Että ekana pitää oppia laskemaan ja vielä kerran laskemaan. Sitten pitää osata myös puhua ja mielellään useammalla kielellä. Suomellakin pärjää, ruotsi on pakko opiskella ja englannista kaikki tykkää muutenkin, niin sitä ei tarvitse edes motivoida. Vai mitä? Eikö näin? Mutta sen on huomannut, että englanti meillä ei ole haastavaa monellekaan. Että tulipa vaikka lukiosta tai täältä Riveriasta tai mistä tahansa niin kuin toisen asteen oppilaitoksesta, niin englanti ei tänä päivänä ole niin kuin yleensä hirveän haastavaa. Mitä meillä joutuu sinne Englannissa opiskelemaan, niin pitää alakohtaista sanastoa ja jonkun verran kertaamaan tietysti sitä, niin kuin, sitä kielioppia ja muuta. Ja sitten niin kuin, meillähän pyritään siihen, että meiltä valmistuneet insinöörit olisivat kansainvälisiä, he osaisivat niin kuin keskustella niistä oma alan insinööriasioista myös muilla kielillä kuin suomeksi, niin sen takia meillä sitä englantiakin on. Ja sitten ruotsihan on kanssa, meillä ruotsi tulee tietysti lainsäädännöstä, että se on tämä virkamiesruotsi, olette varmaan kuullut, niin kaikkien on niin kuin periaatteessa opiskeltava se ruotsin kurssit. Meillä tällä hetkellä on 2 ruotsin kurssia siinä. Ja sekin on osa sitä insinööriyttä. Ja tänä päivänä niin Pohjoismaissa on tarjolla hyviä harjoittelutyöpaikkoja rakennuspuolen insinööreille, niin se varmasti on niin kuin myös etu, jos sitä ruotsia osaa välttävästi tulee toimeen niin kuin siellä työpaikalla ja näin edespäin. Mutta se Jukka, mitä se tarkoittaa, niin Jukka tarkoittaa tätä matikkaa, dynamiikkaa. Sitten siellä on keväällä statiikkaa, differentiaalilaskentaa, integraalilaskentaa, termodynamiikkaa, kemiaa. Eli tuommoisia aineita, mitkä on niin kuin periaatteessa lukioaineita, mitkä vaan pitää niin kuin ottaa haltuun. Teillä ilmeisesti niitä vähän vähemmän on teidän opetussuunnitelmassa. Ja se on huomattu, että niistä kyllä selviää ihan hyvin niistä aineista, kun vaan asenne on kohdallaan. Mutta jos ei ole, niin sitten ei selviä. Vähän niin kuin kaikessa. Ei ole silleen niin kuin kompastinkiviä ollut kellekään nuo aineet, niin kuin, jotka on tietysti selvinnyt sitä ekasta vuodesta ja jotka on vaan viittinyt panostaa, mutta nuihin se perustuu kuitenkin se meidän, niin kuin, nämä meidän muut opinnot tuolla, jos katsotaan, niin täällä on sitten toisena vuonna, jotka ei kuulu nyt siihen väylään, niin täällä on puurakenteet, betonirakenteet, geotekninen suunnittelu, pohjarakennus, hiilipäästölaskenta ja niin edespäin, statiikka, lujuusoppi,
teräsrakenteet 1, betonirakentaminen 2. Kaikissa tarvitaan sitä matikkaa, fysiikkaa, että pärjää niistä, oppii niitä erilaisia rakenteita suunnittelemaan. Niin, jos olette joskus miettinyt, että mihin sitä matikkaa ja fysiikkaa oikeasti tarvii, niin nyt olette niin kuin oikea asia äärellä, että meidän opinnoissa sitä oikeasti tarvii. Mutta siitäkin selviää, nuo on kuitenkin aika käytännönläheisiä nuo materiaalijutut, että se opiskelu, että oppii puhumaan sitä insinööriä, niin on se vaativin juttu, ja suurin kehitys tapahtuu tässä ekana syksynä, että jos tuo malttaa niin kuin opiskella huolellisesti, niin selviää varmasti keväästä ja sitten jatkostakin tosi hyvästi, että meillä tarvii oikeastaan se syksy opetella sitä insinööriyttä, sillä jos sitten pärjää aika pitkälle kyllä monesti. Mutta teidän väylä sitten, kun tuutte meille, niin käytännössähän se muodostuu näistä 30 opintopisteestä, mitä tässä ensimmäisenä syksynä on. Ne on tuommoisessa 2 moduulissa, insinöörin perusopinnot ja perehtyminen talon rakennukseen. Tuommoisia opintoja, jos nuo saatte kaikki suoritettua, noistahan muutaman pisteen sai korvattua niillä vaikka niillä ruotsin kertauskursseilla tai muilla, että ihan kaikkia ei tarvitse edes kerralla saada läpi, mutta tietysti hyvä olisi, jos ne sais kerralla läpi, niin pääsisi sitten hakemaan. Ja näistä tosiaan pitää saada se arvosana keskimäärin 2, kun maksimi on se. Mä tuli oikosulku, mutta 5. 1-5. Niin. Puhuu vanhoista opinnoista, kun muistaa yliopistossa oli 3 asti aikana, niin heti menee pääsevästi. 5. Tänähän me niitä arvosanoja on. Eli 1-5. Eli 2 on kuitenkin aika helppo saada sitten niin kuin keskimäärin noista. Ja lähinnä vaan, että ne pisteet tulee sitten täyteen. Miltä nuo näyttää? Hyvältä näyttää. Joo. Se on sinällään hyvä, että siinä tulee jo nimenomaan teidän alan niin kuin syvintä Joo. juttua siinä heti alkuun, niin sitten tietää ikään kuin väyläopinjonkin kautta, sitten, että mitä se ajosti oikeasti on se insinöörimaailma. Niin, semmoista pehmeitä laskua tavallaan ei meidän opintoihin silleen ole, että se lähdetään niin kuin saman tien. Se 4 vuotta kuitenkin rajoittaa siinä sitä opiskelua, että niin, pakko mennä vaan eteenpäin ja nuo perusasiat on otettava haltuun. Varsinkin tänä päivänä niin nämä niin kuin perusmatiikan taidot on monesti aika heikkoja jopa lukiosta tulevilla, että niin, niitä joudutaan kertaamaan tosi paljon siinä ekana syksynä. Sitten jos on pitkän matiikan lukenut lukiosta, niin monesti pärjää aika hyvin niissä, mutta niin, muuten voipi olla sitten vähän haastavampaa. Tässä on niin semmoinen mahdollisuus nyt, että tavallaan, että jos tähän väyläopintoihin lähtee, niin pääsee ihan rauhassa kokeilemaan, että miten se onnistaa ja sujuuko ne opinnot ja onko tämä nyt koulutus edes se oma, niin kuin mikä haluaa oikeasti eteenpäin tehdä, että ei tarvitse hakea siellä yhteishaussa valmistumisen jälkeen. Se on niin kuin, voi olla joskus sitten aika karuakin, jos huomaa sitten sen jälkeen, että ei ollutkaan omaa alaa. Tämä on niin turvallinen tapa kokeilla, että onko se korkeakouluopiskelu oma juttu vai ei. Semmoisen huomioon on tehnyt, että kukaan, joka on jättänyt kesken väyläopinnot, niin ei ole tullut takaisin enää. Niin. Se on aika lailla hyvin varmistunut siinä, että ei ollut omia opintoja. Että jos haluaa semmoisen varmuuden saada, niin kannattaa käydä kokeilemassa sitten myös sitä. Mutta sitten onhan meitä valmistunut tosiaan opiskelijoita. Täällä oli niitä videoita. Missä ne nyt meillä olikaan? Toisella sivulla sinne Raksa. Niin Korhosen Tommi esimerkiksi on tällä hetkellä tuolla Kuukivellä töissä. Olette varmaan huomannut tuolla, jos olette Liperissä Ylämyllyllä ajanut, niin siellä on semmoinen iso harmaa halli, missä pihalla on semmoisia isoja leikopalikoita betonista tehtyjä, niin se Kuukivi pääasiassa tekee niin kuin valmisportaita noihin kerrostaloihin ja muihin rakennuksiin. Niin Tommi on siellä suunnittelemassa niitä portaita ja sitten niin kuin sen tuotannon suunnittelussakin kanssa mukana. Että
siellä valmistuksessa ohjaa tavallaan sitä valmistusta, että ne portaat valmistetaan niin kuin suunnitelmien mukaisesti. Ja just tässä pari kertaa syksyllä Tommia näin ja tosi tyytyväinen tuntuu olevan. Valmistui viime vuonna, muistan viime keväänä. Ei nyt tämän keväänä, vaan edellisenä keväänä niin valmistui insinööriksi. Niilo on taas sitten jakso meillä 3 vuotta ja totesi sitten, että nyt oli riittävästi insinööriopintoja ja päätti vaihtaa alaa kokonaan sitten, muistelen näin, että semmoistakin kasvua siinä sattuu siinä matkan varrella. Tietysti se on haastavaa ikää, kun 20 molemmin puoli on kaiken näköistä muutakin kiinnostuksen kohdetta, eikä aina tiedä, että mitä haluaa ja mitä pystyy tekemään. Niin aina niitä kasvutarinoita sitten on, että huomaa, että nyt ei ollutkaan tämä rakennusala ollenkaan minun ala. Ja se on vaan hyvä, että se niin kuin varmistuu sitten sitä kautta. Ja monesti kun sitten sen toiset opinnot aloittaa, niin se on huomattavasti varmemmalla pohjalla sitten jo se valinta niissä. Mutta niitä tarinoita on meiltä aika paljon. En muista yhtään montako on valmistunut jo Väylistä, mutta aika paljon on. Sen saatossa varmasti. Joo. Ei varmaan noita kannattaa katsoa Katsoa niitä valmentavia myöskin, kun niistä nyt viitattiin kuitenkin. Niin. Tuosta. Joo. Eli nyt jos miettii tuota vaihtoehtoa, kellopa vielä vähän alaspäin pyytää sieltä. Siellä kun on näitä minuustako opintojaksoja, niin tämähän voisi olla myös sellainen yksi, jos niin mietityttää, että ehkä voisi olla kiinnostavaa, mutta en ole ihan varma, haluaisiko lähteä näihin väyläopintoihin tai mahdollisesti myöhemmin tutkinto-opintoihin, niin sitten olisi tämmöinen minustako rakennustekniikan insinöörivaihtoehto. Kerropa vähän, mitä se pitää sisällä. Joo, se on semmoinen, en tiedä mitä tästä tapahtuu, jos mä avaan täältä. Sen tuon. Joo, tästä pystyy ilmoittautumaan tuonne kurssille. Eli se on semmoinen itseopiskelukurssi, muulle kurssi, jossa on aika paljon erilaista aineistoa, kerrottu ensinnäkin niistä insinööriopinnoista, vähän samoja asioita, mitä tässä on nyt kertonut, ja sitten myös meidän niin kuin, rakennustekniikan opinnoista ja niistä tehtävistä, mihin meillä niin kuin, valmistuu. Ja sitten siellä on tästä hakuprosessista jotakin tästä hiilineutraalista rakentamisesta niin kuin yhtenä osa-alueena, mikä on meillä semmoinen tuolla Muoto-Opsissa niin kuin semmoinen kantava teema, niin siitä on omia tehtäviä. Ja sitten on semmoisia, osa niistä tehtävistä on siis pakollisia, nuo mitkä luettelin äsken, niin ne oli pakollisia tehtäviä, ja sitten on myös semmoisia niin kuin vapaaehtoisia tehtäviä, jos haluaa vaikka vaihto-opinnoista saada vähän infoa ja haluaa tehdä niihin liittyviä tehtäviä, tai sitten tutustua Joensuuhun opiskelijakaupunkina, tietysti tunnette se jo aika hyvästi, mutta ne on niin kuin semmoisia vapaaehtoisia tehtäviä, mitä voi tehdä, mutta ne pakolliset tehtävät tekemällä niin pystyy saamaan sen 2 opintopistettä tuosta kurssista. Tässä minun kurssissa niin ne on semmoisia niin sanottuja reflektoivia tehtäviä, että joutuu vähän niin kuin itse pohtimaan ja miettimään, että olisiko minusta insinööriksi ja olisiko minusta rakennustekniikan insinööriksi ja sitten vähän ottaa selvää, että miten meille haetaan. Siellä on muun muassa nämä väyläopinnot niin kuin yhtenä mahdollisuutena tai sitten muut mahdolliset väylät, mitä pitkin meille pääsee. Että samalla kun niin kuin ottaa selvää meidän opinnoista ja siitä insinööristehtävistä ja alasta, niin saa myös sitten opintopisteitä suoritettuja. Ja näähän saa meillä sitten sinne tutkintoon sisällytettyä nämäkin opinnot. Ja kerryttää sitä 30 pistettä, mikä oli se edellytys, että voi hakea täällä opintojen pohjalta tutkinto-opintoihin. Ja käy myöskin meille sitten Y-valinnaisiin, jos sellaisia tarvii. Joo, ihan hyvä. Tuo ei ole ehkä ihan niitä helpompia kursseja, tuo minun kurssi, että niin siinä joutuu vähän jopa tekemään töitäkin, mutta se on kuitenkin semmoinen maistiaiskurssi niihin opintoihin jo vähän, että minkälaista se voisi se opiskelu sitten meillä olla. Siellä on myös niitä uratarinoita, joita löytyy myös muuten sitten täältä meidän verkkosivuilta, että jos rupeaa kiinnostamaan, niin täällä on meiltä valmistuneiden insinöörien uratarinoita. Tiia esimerkiksi on tuossa insinööritoimisto 2K:lla ollut jo useamman vuoden ja näin edespäin, että noita kannattaa tietysti katsoa kanssa.
Sitten jos ne kieli- ja matemaattiset aineet vähän mietityttää, niin näitä valmentavia opintoja on niin kielistä, on ruotsista, englannista ja sitten on matikasta 1. ja 2. valmentava matikka ja sitten on vielä valmentava fysiikka kurssi, eli nuo kaikki pystyy suorittamaan ja saamaan niistä sitten niitä opintopisteitä jo sinne tutkintoon ja sitten varmasti myös Riverian tutkintoon, että noita kannattaa kyllä harkita. Varsinkin nuo matikat, fysiikat niin kuin omasta näkökulmasta on ollut kyllä silleen hyviä, että niillä on päässyt jo vähän niin kuin makuun siitä, että mitä se voisi olla se matikan ja fysiikan opiskelu meillä, mutta tietysti se varsinainen opiskelu sitten alkaa vasta myöhemmin. Missä määrin tuo vaatimustaso vaikka noissa matematiikossa ja vaikka tuossa fysiikassakin niin vastaa nyt sitten niitä insinööriopintoja, joita siellä sitten syksyllä olisi edessä? Kyllähän siellä käydään samoja asioita tietysti. Ja sitten kun ne on rakennettu silleen, että niitä pitää niin kuin tahkota niin kauan, että niistä pääsee eteenpäin sitten, niin kyllähän se aika pitkälle tietysti on, mutta kun ne on valmentavia kursseja, niin tietysti tuo tavallaan kaikki semmoiselle perustasolle, mistä on hyvä lähteä sitten niissä meidän syksyopinnoissa niin kuin liikkeelle. Että pelkästään nuilla ei niin kuin vielä saa läpäistyä niitä matikan fysiikan kursseja, mutta jos on vähän epävarma niistä omista taidosta, niin nuilla saa vähän niin kuin semmoista matemaattista ajattelua petrattua kyllä sitten siinä. En ole itse tehnyt noita kursseja, niin en osaa sanoa sitä sisällöstä sen tarkemmin. Niitä oli 3 aikaisemmin, mutta se poistettiin tuosta matikasta, että se nyt on vain 1. ja 2. Ja tosiaan näistä sitten kanssa voi saada niitä pisteitä siis myöskin sinne väylähakuun ja sitten niitä voi sinne Y-valinnaisiin. Siellä on vielä vähän piiloja tuolta ylähelmasta, niin nuo 2 uutta, nämä kehityskirjoittajana ja tehoa-opiskelu, eli semmoisetkin siellä on vielä tarjolla. Joo. Niin käytännössä siinä vaiheessa, kun lähdetään suunnittelemaan Y-valinnaisia, nythän teillä varmaan pakolliset tässä mukavasti pyörii, ketkä olette tässä nyt ykkösvuoden opiskelijat kuulolla, niin sitten jos yhtään nämä kiinnostaa, niin voi sitten Y-valinnaisiin näitä valita ja lähteä jo sitä kautta vähän kokeilemaan, että voisiko tämä korkeakoulumaailma olla sitten oma juttu tai ei. Tämä opiskelutaidot haltuun on huomattu, että se on hirveän tarpeellinen kurssi tänä päivänä ihan mistä tahansa meille tuleville opiskelijoille, kun se muutos oikeastaan siitä peruskoulumaailmasta ja lukio- ja niin kuin ammattikoulumaailmasta on kuitenkin aika raju, että se opiskelu vaatii aika paljon semmoista itsenäistä otetta, omaa vastuun kantamista niistä opinnoista, että mäkin tietysti opona ja opettajatuutorina aina perään vähän huutelen, jos siellä ei ala niin kuin suorituksia tulemaan, mutta ei meillä periaatteessa kaikki on täysi-ikäisiä ja jokainen on vastuussa niin kuin omista opinnoistaan, niin ei me ruveta niin kuin kädestä pitää enää niin kuin neuvomaan ja ohjaamaan siinä opiskelussa, että tietysti totta kai opettajat on ammattitaitoisia, osaa käyttää erilaisia pedagogisia menetelmiä ja näin edespäin, mutta se vaatii sitä, että myös kuulijalla on niin kuin taitoa ottaa siitä tiedosta tavallaan vaari, että osaa tehdä muistiinpanoja, osaa reflektoida niitä asioita, eli yhdistellä kaikkea aikaisemmin oppimaan siihen uuteen ja näin edespäin. Niin siinä on aika isoja puutteita tänä päivänä, ja varsinkin tekoäly on tuonut sen meille kyllä, että osa opiskelijoista ei viiti käyttää enää päätänsä ollenkaan. Aina kun tulee joku ongelma, niin otetaan ChatGPT tai joku muu vastaava tekoäly käyttöön ja katsotaan mitä se sanoo. Ja sitten se lätkästään sinne harjoitustyöhön ja sillä se. Hirveän mukava opettajana sitten arvioida niitä töitä, kun katsoo hienosti jo otsikoita ja opas tämä opiskelija osannut käyttää niin hienoja käsitteitä, että minäkään en ymmärrä, että mitä ne tarkoittaa. Voin sanoa, että harjoitustöiden taso on 2 vuodessa noussut ihan järkyttävän paljon. Ja ei se ole mikään muu kuin se tekoäly, mikä siinä vaikuttaa. Mutta sitten kun työ menette työpaikalle ja teidän pitäisi osata jotakin, ja työ vaan katsotte siitä ChatGPT:stä, niin se ei aina pysty antamaan vastauksia, eikä se anna aina oikeita vastauksia. Saattaa mennä se rakennustyömaa vähän pahasti pieleen, kun luottaa liikaa siihen tekoälyyn. Että sitäkin pitää oppia käyttämään, ja sitähän me kanssa opetetaan niin kuin käyttämään. Sehän on hyvä työkalu opiskeluun, oppimiseen, näin edespäin, mutta se pitää myös sitten valjastaa niin siihen oppimisen tueksi, että päähän niihin pikkuja asioihin. Niistä asioista tuolla puhutaan, että
Sille, ja sitten tietysti meillä kirjoitetaan aika paljon erilaisia raportteja. Insinöörit tekevät niitä suunnitelmia, kaiken näköisiä sopimusasiakirjoja ja muita. Siellä jos on hirveästi kirjoitusvirheitä niissä sopimuksissa, niin sitten toinen puoli lukee niitä ihan eri lailla kuin toinen puoli niitä sopimuksia. Kaikki ymmärtää eri lailla, että paljonko se tulikaan maksamaan. 1-0 puuttuu siitä urakkasummasta, niin se on toisen voitto ja toisen tappio. Et huolellisuutta kirjoittamisessa tarvitaan, ja insinööri on se, joka varmistaa kaikki asiat, rakenteet ja sopimukset ja kaikki muut. Niin pitää olla huolellinen niissä asioissa. Et sen takia näitä on niinku haluttu tuoda jo tänne niinku valmentaviin opintoihin, että olisi semmoiset perusajatukset jo niinku mukana. Vähän meni nyt tämmöiseksi paasaamista. Ei minä nyt niin paha paasaamaan ole, mutta se joskus vaan ärsyttää. Monesti sitten 3., 4. vuonna huomataan kyllä, ja moni huomaa opiskelija, että niin ei näillä pärjää näillä oikomishoidoilla, että pakko on niin kuin oikeasti perehtyä niihin asioihin. Ja semmoista kasvamista tapahtuu sitten siinä, kun sanotaan 23-24-vuotiaasta 22-vuotiaat, niin kummasti sitten rupeaa niin kuin miettimään. Kun pitäisi seuraavana vuonna lähteä jo sinne työmaalle suunnittelemaan tai johtamaan, niin vastuu sitten lisääntyy ja kasvaa. Hyvä tässä vaiheessa vähän opetella, että mitähän se voisi olla se vastuun kantaminen sitten siellä jatkossa. Hyvä. Onko näistä? Noita voi niin periaatteessa tehdä jo milloin vaan, vaikka. Joo. Mutta toki sitten niin kuin kannattaa vähän miettiä sitä omaa aikataulua, että milloin se olisi järkevää, mutta ennen, jos haluaa sinne väyläopintoihin, niin kannattaisi noita tehdä. Joo. Lämmin suositus. Ja maksuttomiahan nämä oli teille, että näistä ei ole minkäännäköistä kustannusta, niin ei ole muuta kuin hyötyä vaan, jos niitä lähtee tekemään sitten. Eli semmoinen perusnyrkkisääntö näissä ehkä se, että eka vuonna keskitytään vielä meidän opintoihin ja tehdään pakolliset Y-aineet. Toisena opiskeluvuonna sitten voidaan jo valinnaisia tehdä täältä Karelian puolelta noita valmentavia, ja 3. vuoden syksy sitten, jos haluaa lähteä oikeasti niitä väyläopintoja tuonne Karelian puolelle tekemään, niin ollaankin sitten jo siellä Karelian opinnoissa sitten kiinni, eli opiskellaan ihan siellä tutkinto-opiskelijoiden mukana niitä insinööriopintoja, ja 2,5 vuotta, jos kaikki on mennyt hyvin, niin on mahdollista valmistua perustutkintoon täältä meiltä, ja samalla sitten sille, että on jo se erillishakukelpoisuus sitten sinne Kareliaan. Ja jos ei 2,5 vuoteen taivu, niin sitten on vielä mahdollista vähän jatkaakin, niin kuin Janne sanoi. On myöskin mahdollista sitten jatkaa siellä väylässäkin niin pitkään, että on valmistunut meiltä ja vähintään se 30 pistettä sitten on plakkarissa. Joo, monesti se armeija tulee siinä sotkemaan vielä väliin, sitten sen kanssa joudutaan pelaamaan aina sitten niitä pisteitä ja muita, mutta niin ne on aina tapauskohtaisia juttuja. Sitä itse opiskelustahan me ei ole varmaan puhuttu vielä mitään, minkälaista se niin kuin käytännössä siellä on, että teillähän ei tule semmoisia liivejä niin kuin päälle tai vilkkuvaloa, että olette väyläopiskelijoita, vaan te niin kuin, olette siinä porukassa niin kuin kaikki muutkin opiskelijat, että käytännössä se ei niin kuin eroa millään tavalla sitten siitä niin kuin teidän opiskelun niin kuin muiden opinnoista, että ensimmäisten viikkojen jälkeen olette jo niin kuin käytännössä sitä samaa ryhmää, eikä meillä silleen niin kuin erotella, mitä nyt Eine aina silloin tällöin kyselee, että miten ne väyläopiskelijat jaksaa, niin sitten pitää muistella itsekin, että kukahan meillä oli se väyläopiskelija siellä, mutta niin, yleensä niin kuin aika hyvin sulautuu siihen joukkoon, että ainut tietysti sitten, jos on alaikäisiä, niin sitten kaikki opiskelijatapahtumat ja tämmöiset pitää miettiä tarkemmin, että niihin ei voi sitten kaikki osallistua, eikä sitten tietysti kaikki tämmöinen vaihto-opiskelu ja muu, niin niihin rahoituksiin ei ole niin kuin mahdollista päästä kiinni, mutta muuten niin kuin perusarki niin aika lailla menee, ja se ruokailu tosiaan on mahdollista järjestää joko täällä tai sitten tuolla meillä, että kaikki niin kuin semmoiset käytännön asiat onnistuu. Sitä ei kannata niin kuin pelätä, että minkälaista se arki tulee siellä sitten olemaan. Hyvä. Onko herännyt kysymyksiä täällä tai siellä verkossa? Kaikki tuli selväksi. Hyvä. Iso kiitos, Janne. Se on aina mukava kuulla sun suusta, niin kuin te arki ja opinnot, mitä ne on, niin kuin aina yritän täällä kertoa, se on aina vähän sitten mututuntumalla. No, pikkusen koitan aina pelotella vähän, että niin miettii ennen. Se on kuitenkin oma riskisen lähteä sitten ne opinnot täällä taas sitten vähän niin kuin joudutaan miettimään uudelleen,
päättääkin pari viikon päästä sitten, että ei se ollutkaan minun juttu, niin sen takia koitan vähän niin kuin sitä arkea tuoda sitten ja semmoista realismia siihen juttuun, että ei niin kuin turhaan lähde kokeilemaan sitä asiaa. Joita varmasti joutuu tekemään, se on ainakin semmoinen, että ei ne niin kuin ilmaiseksi tule ne opinnot. Ei, mutta kyllä silleen, jos tasaisesti työskentelee ja malttaa illallakin vähän asioita tehdä. Niin, sanotaan sitten, kun rupeaa viikkotyöaika yli 80 tuntia olemaan, niin sitten nyt on liikaa. 40 tunnilla aika hyvin pärjää. Et jos 8-4 tekee töitä niin kuin normityömaalla, niin sillä pitäisi pärjätä meidän opinnoissa ihan hyvin. Opetusta meillä on 27 tuntia per opinto. Tai niin kuin se työmäärän laajuus on 27 tuntia per opintopiste. Niin kuin siitä voi laskea paljonko se 30 pistettä niin kuin vaatii teiltä niin kuin laskennallisesti. Mutta siitä kontaktiopetusta on semmoinen 10 tuntia, eli 17 tuntia per opintopiste on niin kuin sitä itsenäistä työskentelyä. Että siihen kannattaa niin kuin varautua, että kaikki illat ei ole sitten pelaamista ja hutkeltamista varten, vaan myös joutuu jonkun verran tekemään töitä. Kun muistaa taas, että 8-4, niin pärjää hyvästi. Normityöpäivä. Semmoinen. Jeps. Jos tulee jatkossa, jos kiinnostuit tai jatkossa haluat jotain kysyä, niin ei kun vaan tosiaan vaan opon ja oman opettajan kanssa sitten puheeksi, niin voisit lähteä vaikka kokeilemaan noiden valmentavien opintojen kautta ensin ja sitten jos vielä sekin jälkeen kiinnostaa, niin sitten vähän virallisesti pitempään päälle. Kaikista näistä joka tapauksessa jo näistäkin saa niinku semmoisia korkeakouluopintopisteitä, että vaikka ei mitään muuta tekisi kuin jonkun noista opintojaksoista, niin se tulee sitten siellä omassa rekisterissä olemaan myöskin oma opintopolussa tämmöisenä korkeakouluopintona. Että jos joskus myöhemmin jonnekin sitten menee, niin on sieltä nostettavissa mahdollisesti osaksi suoritusta. Sen verran varmaan voisi siitä tulevaisuudesta puhua, jos se toteutuu, että jos nyt ei päätä niin kuin hakea sitten vielä siinä väylässä meillä. Meillä on suunnitteilla semmoinen lyhyempi väylä vielä. Oliko se 15 pistettä? No kyllä. Näin. Eli periaatteessa näistä opinnoista pystyy kasaamaan semmoisen 15 opintopisteen paketin. Ja meillä opinnot on 10 vuotta käytännössä niin kuin voimassa. Että opinnot vanhenee sitten 35 vuotta. Ja nyt jos ajatellaan sitä, että teillä on hirveä kiire sinne työmaalle, mutta huomaattekin kuitenkin 5 vuoden päästä, että olisipa kiva tulla meille opiskelemaan. Sanon, että voi olla, että meillä on silloin se 15 pisteen väylä, ja teillä on ne opinnot jo valmiina. Niin työhän voitte sitten niin kuin hakea niillä myöhemmin meille opiskelemaan. Ei välttämättä tarvitse tulla valintakokeessa. Mutta se ei tosiaan vielä ole sitä päätetty, että tuleeko se, mutta aika todennäköistä se varmaan on, että semmoinen lyhyempikin väylä sitten tulee. Jos nyt ei halua muuta kuin opiskella noita, vähän katsoa mitä se on, niin kannattaa opiskella pois, kun ne on nyt mahdollista opiskella ilmaiseksi. Ja onpahan jo varmistanut, jos sen paikan ehkä sitten myöhemmin. 100 varmaan ei ole mikään, mutta voi olla mahdollista. Ja tietysti meille pääsee muitakin väyliä pitkin sitten myöhemmin, kun kiinnostutte, niin sieltä valintakokeen kautta ja näin edespäin. Ja sitten sen verran vielä sanon, kun ilmeisesti puoleen on aikaa, niin meillä on erilaisia tapoja tulla insinööriksi. Tämä päivätoteutus on se, minnekä työ niin kuin väyläopinnoissa tulette. Me ei oteta lähtökohtaisesti tuohon monimuotototeutukseen. Siellä on huomattavasti vähemmän sitä kontaktiopetusta vielä kuin mitä on tuolla päiväpuolella. Ja tämä on niin kuin iltaopetusta pääasiassa. 1 tai 2 lähijaksoa on per lukukausi, eli syksyllä ja keväällä. Ne on semmoisia parin päivän jaksoja. Mutta muuten käytännössä niin kuin maanantai-torstai-iltaisin video-opetusta ja hirveän paljon itsenäisiä tehtäviä. Mutta siihen me ei tosiaan oteta, mutta pääsykokeen kautta, valintakokeen kautta voitte hakea sinne. Ja varsinkin sitten, jos olette siellä työelämässä sitten myöhemmin ja haluatte siinä työohessa opiskella insinööriksi, niin sitten tuo monimuoto voi olla teille ihan hyvä vaihtoehto. Siellä on aika paljon semmoisia 25-, 30 opiskelijoita tällä hetkellä. Se on aika suosittu väylä niin kuin meidän opintoihin. Ei tarvitse luopua siitä työstä, voi työohessa opiskella, mutta onhan se tietysti rankkaa, kun monesti on siinä vaiheessa jo perhettä ja iso asuntolaina ja näin edespäin. Mutta ehkä se parempi palkka sitten motivoi myös opiskelemaan siinä hommassa. Ja
Sitten meillä on myös tämmöinen rakennusmestarista insinööriksi, eli opiskellaan vaan ne puuttuvat 30 opintopistettä, mutta ekana pitäisi opiskella rakennusmestariksi, että voi hakeutua tuohon, niin sitä nyt en voi lähteä niin kuin suosittelemaan, mutta tosiaan niin kuin tulevaisuutta varten niillekin, jotka ei nyt ole kiinnostuneita, niin näitä väyliä kyllä löytyy sitten monenlaisia.